Thank you.
Se on jossakin siinä. Aika lailla siinä. Ensimmäisessä rivissä. Sitten mennään tuolta isosta ovesta. Niin, tai tuolta päin. Isosta ovesta metsästä pärkki. Joo. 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 Thank you.
Miten tämä tyyppinen nuori uro, joka on vielä kovin keskeneräinen tästä vaiheesta? Se on kevyt uroinen, että tämä eri ala on joka pitää sen vahvempi, vähän pureena sellaista tiiviimpi. Kuinka kaulla niukasti kuvattu edestä, kevyt runko, jota rintakehä pitää olla pidempi. Se on hyvä selkä, rintaa takakulma, hyvä karva, vähän kummasävyinen väri, voi se liikkua jo. On hyvä luonteinen ja saa kurama. Koira saa hyvän. Ja sitten kilpailuluokka. Eli 1, 3, 2. Ai menit loppuun? Ei kun herää. Thank you.
ainakaan näin selkeätä Antosi. Niin se lähti. Lähtikää mä oon. Thank you.
vähän nyydyttävältä, kun on hyvä, mutta leipä pitäisi olla huomattavasti selvempi. Seuraava poti. Mikä se on se aho? Jännevä selkä, riittävä takakulma, hyvä karva, joka voisi olla pitempi, ja hyvä väri, voidaan pitää liikaa joustavampi, vähän epävarmuutta siellä. Thank you.
voi hyvin rakentua mitä hyvää nuoripuroa. Täällä on ihan kohdunut pää, ei ihan paras mahdollinen pää puhuttia aamusta liikaa. Ja korvakorta on hyvä, kun korvakorta on aavissa pidemmät. Hyvä kaula, lopuskuntainen runko, mutta lantio voi olla pidempi. Hyvä lukko, kyynärpäätä aavissa. Takareikko on ja voi olla hieman enempi. Hyvä karva ja väri liikkuu lyhyellä askella. Se on kokeilta korvaa ihmeellä. Saa erittäin hyvä. Thank you.
kaulo, pikkasen vahva pyörä kuitenkin. Hyvä, kun selät on sieltä B-pyörä, erittäin hyvin syvältä raajoja. Erittäin karva, mikä väri voi olla vähän kirkkaana vähän. Ja joutua liikkeet miettävä käyttöön, vai erittäin. Thank you.
Thank you.
Thank you.
epäkauniin koilla, hyvä kuiva kaula, jäntevä suhu, mutta lantio on hieman uimu asentuun ja häntä taas on hyvin liikuttaa. Hyvin kuvaa, että raajat, hyvä karva peite, hyvä peite, vaikka ei tuolla vähän puhutaan tuosta maapuolta, mutta hyvä peite, pieni tätä käytä. Koira on liikkeessä parempi kuin seisössä parempi kuin liikkeessä. Se on vielä tulee, kun se on liikkeessä näin. Thank you.
tässä on erinomainen kaunis, kun jäntyvä tiivis puro, hyvä maanne kaunis ihminen päällä, hyvä kyllä, erinomainen ulos, on jäntyvä selkä, erittäin hyvät raajat, hyvä karva, kaunis väri, liikkuu ja esittyy hyvin ja jotain erinomainen. Thank you.
Kaurin on vieläkin hyvä kuiva kaula, erinomainen jäntevä liivistö, vahva selkä, syvät raajat, erittäin hyvä karva, kaunis väli, kevyet ja jokeet ja erinomainen kenttävä matto ja taivien. Erinomainen ja sitten ihan luotta. Kaikki varjoluokat. Thank you.
tämä valioluokajärjestys tähän asentoon. Se on hyvin semmoinen tasalainen, vähän liukas, tästä liukastilasta ja vähän monet muodokkuja, ihan parhaita liikkeitä. Hyvin semmoinen tasalainen, siitä näiden valioluokajärjestelmien, näiden makuasien mihin ne asettaa. Tämä on jälkijoukossa nämä lyhyjä koiria, jotka tämä liikkeessä menettää ja se on hyvin kauhean täysin. Annetaan nämä ympäröintä. Talo osa voisi olla vieläkin kauniimpi, jos oikein tuntia on. Hyvin kauniimpi, jännuus, sokosuusainen hyvä koira. Sitten tämä kakkoskoira on myöskin, sitäkin on päässyt pitkäsen toivomista. Vähän ei tullaan hyvää luosa. Ei semmoista koiraa vielä syntynyt kauniimpi, jotka ei ole mitään ollut. Tämä kolmas koira, ei jos on vähän niin hyvässä kunnossa, niin se olisi tosi kauniimpi. Se antaa peukkua liikkeelle. Hyvin kaunista tasapainoja erittäin. Samoin kuin tämä neljästä liikkeestä vähän menee tämän linjaa sinne. Eli tämä on jukuripäineestä, se pitää menee meidän isäntä enemmän. Sitten tämä viileskoira, joka tykkää kyllä kovasti, se on hyvin tuollainen jäntävä tiiviskoira, mutta siinä voisi olla kaikkein pitkälle. Erittäin päästys jäntävä tiiviskoira. Ikä jo vähän enemmän, mutta erittäin kauan käydä ja erittäin kauan koira. Selkä antaa pikkasen pyyntä. Ja sitten tämä reittämät koira. Se voisi olla vähän kuivempi tuosta päästään. Nahkaa voisi olla viisi numero vähemmän. Ja sitten kaula voisi olla vähän kuivempi ja takan liikkeet on vähän kapea. Mutta se on mukava täydellä. Sitten tämä kahdetuskoira, peräpää voi olla vähän parempi, se on vähän kuitulantia liikkeessä vähän häntäkasvomuokon liikka ja voisi liikkua takaa paremmin. Teemme sillä tavalla, että annetaan seitsemälle näistä. Thank you.
10-vuotias veteraani vielä ikään hänen erittäin hyvässä kunnossa. Kyypiltä erinomainen koira, vaan kaunis ilmeikäs päällä. Kauniin korvat, erinomainen runko, hyvät rajat, erinomainen karva. Liikkuu sivusta hyvin etuliikkeet, voisi olla paljon ikänäkyvää etuliikkeet. Erittäin miettyä talapainen kuolle ja sai erinomainen. Erinomainen! Ja kakkosta! Thank you.
Myöskin tässä on 10-vuotias koira, mitä on pidetty yhdessä kunnossa. On hyvä malli, saa kauniin ilme ja kaukaa. Lopultainen ruus on erittäin hyvältä raajalta. Hyvä laatu ja kasva. Värivuodessa tosiaan on pikkasen iloisempi. Liikkuu erittäin
olisi ollut tämä. Thank you.
Thank you.